Usein puhutaan lähimmäisen rakkaudesta ja toisista ihmisistä huolehtimisesta. Ja se onkin tärkeää. Mutta mun mielestäni tärkeää on myös se, että pitää itsestään huolta. Se, että pitää itse hyvässä kunnossa ja onnellisena ja iloisena, niin helpottaa sitä, että pitää toisista huolta ja pitää huolta siitä lähimmäisestä. Ja sitten sitä huolehtiminen voi olla monenlaista. Tehdään hyviä asioita hyvässä seurassa ja lähdetään työreissulle. Tampereelle nuori 2017. Se voi olla sitä, että nautiskelee olemisesta ja harrastaa kaiken näköistä kulttuuria ja liikuntaa ja mitä sit ikinäkään. Mikä vaan saa hyvällä mielelle, niin se voi olla sitä, että viettää aikaa rakkaiden ihmisten kanssa. Se voi olla sitä, että syödään oikein ja jumppaillaan vähän. Joka aamu on armo uusi. 3 ja matkajatkuvia hetki. Se onkin huonokin päivä jumpalla parempi kuin hyvä päivä ilman jumppaa. Pitää paikkansa. Torstai toivoo täynnä toiminnallinen treeni.